Voiton tavoittelu hinnalla millä hyvänsä on mukavinta mitä tiedän. Kaikkihan me rakastamme tuoreen rahan tuoksua. Mutta rapatessa roiskuu ja pikkuruinen ympäristökatastrofi voi pilata parhaan yritysbrändisi. Voi ei! Mutta ei hätää, viherpesu auttaa. Tahriintunut imago likoamaan ja päälle loraus viherpesua. Ja kaikki on annettu anteeksi. Viherpesu, tahraton imago. Viherpesun vaikuttavana ainesosana on sertifikaatti, joka muodostaa suojaavan kerroksen haitallisia mielikuvia vastaan. Sertifikaatteja saa nyt kaikilla söpöimmillä eläimillä ilman ylimääräisiä velvoitteita. Viherpesu, tahraton omatunto. Toimii myös puolueille.